Syönotypia. Meinasin kokeilla, että lyhyt elokuvan mukaan tulee myös tällainen making of dokumentti. Teherään leffa tai jotain etäisesti sen kaltaista. Tämän päivän tarkoitus on päästä elokuvakerrontaan kiinni ihan toteuttamalla työpajan muodossa lyhyt elokuva ja sitten syventää vielä äänikerronnan opinnoilla tätä kokonaisuutta. Sitä on liikaa sitä aineesta. Eli pitäisi hakea sepeliä. Me saadaan se ilman. Ja syrjittää, käännä se syrjittää. Paitsi yksi saisi mielellään jäädä sille puolelle ja ottaa vastaan. Joo, se oli se. Älkää tehkö niin kuin minä teen. Ei mene minun huomioon pelkästään. Ei mene! Pelkästään! Ai, okei, mä tulen! Kiitos. Apala. Kestää. Okei, okay. Panoisin se keskelle tuota kuoppaa. Niin, voi alkaa samalla tavalla tekemään kuin tuossa. Siinä. Tämä on likainen ja hikinen ja tyytyväinen elämä, mutta erittäin kipiä varmaan huomenna.